Hei ja tervetuloa kuuntelemaan ja katsomaan Arto Pelekänsä podcastia pitkästä aikaa. Meillä on tänään upea Roosa haastattelussa ja mä annan sun ensin esitellä itsesi ja kertoa, että kuka sä oot. Hei, kiitos tosi paljon, että pyysit mua tänne podcastiin. Ja ihana olla vieraana. Ja mä oon tosiaan Roosa. Mä oon 31-vuotias ja mä oon yrittäjä ja äiti. Ja nyt uusimpana oon ostanut mun ystävän kanssa tämmöisen vaikuttajamarkkinointitoimiston. Ja pyöritetään sitä. Mm. Ja sitten sinussa on yksi semmoinen erikoisuus, minkä me tiedän, että kuulijoita kiinnostaa, on se, että sä asut Espanjassa. Eikö Joo, niin? joo. Mä asun Espanjassa nykyään ehkä ravaan Espanjaa ja Suomen väliä sitten. Enemmänkin. Hei, kertoisit sä vähän meille sun niinku taustaa ensin, että mistä sä oot niinku lähtöisin ja mikä sai sut niinku lähtemään myös Espanjaan, koska Suomessa on tällä hetkellä siis paukkupakkaset ja meistä aika moni haaveilee ehkä Espanjaan muutosta. Joo, no siis mä oon kotoisin Keski-Suomesta ja kasvanut Pirkanmaalla. Ja mulla on ollut aina sellainen niin kuin haave, että mä haluaisin matkustella paljon ja myös se, että mä haluan asua talvet jossain lämpöisissä ja palmujen alla. Ja se on niin kuin ollut mulle tosi tärkeä asia. Ja sitten elämä vähän vei ja päädyin parisuhteeseen ja naimisiin ja äidiksi ja omakotitaloon sitten jossain vaiheessa mä niinku tajusin, että se ei ollut kuitenkaan se elämä, mitä mä halusin elää. Ja myös se, että vaikka me yritettiin saada asiat toimimaan, niin se ei kuitenkaan sitten niinku, musta tuntui, että mä en elänyt sitä elämää, mitä mä halusin. Ja sitten päädyin eroon 10 vuoden suhteesta. Ja niin, sitten meni pari vuotta ja sitten mä päädyin muuttaa Espanjaan. Oikeastaan se, että mä löysin sieltä sitten niinku työpaikan. Mä olin aiemmin ollut yrittäjä, mutta sitten mä Espanjasta löysin työpaikan, mikä taas toi turvaa, koska mulla olisi pieni lapsikin, niin mulla piti olla joku säännöllinen tulo, että mä uskallan muuttaa sinne. Ja joo, sitten oikeastaan se työpaikka, kun mä sain sen, niin siitä meni 1,5 kuukautta, että mä muutin. Et se oli sitten aika niin kuin nopeat muuvit. Ja Espanja valikoitui sen takia, että sieltä oli helppo saada suomalaisena töitä ja sitten siinä oli mun mielestä helppo muuttaa niin kuin lapsen kanssa, rakentaa niin kuin tukiverkostoja ja hoitopaikkoja ja muuta, koska mä en ollut aiemmin asunut ulkomailla, enkä mä ollut itse asiassa ihan hirveästi edes matkustellutkaan ennen kuin Mm. niin sitten päädyin sinne, vaikka Espanja oli ehkä mua niin kuin vähiten kiinnostava maa Euroopassa, mutta sitten summarum päädyin sinne ja viihdyin oikein hyvin. Mm. Joo, sinänsä tämä on niinku hauskaa, että meillä on aika samanlainen niinku taustatarina, että niinku pitkä parisuhde ja sitten jossain kohtaa, niinku, että okei, että tämä ei olekaan se elämä, mitä haluaa elää. Ja mun mielestä ehkä tärkeää tässä on niinku nostaa myös esiin, että mä oon kans 35 ihan just, niin 20 sitä luulee niinku tietävänsä, mitä haluaa, kunnes tulee 30 ja tajuaa, että ei tiedä ollenkaan, mitä haluaa. Et jotenkin ehkä se semmoinen 20 hirveä kiire saada ne kaikki asiat, niin kannattaa silleen tälleen jälkikäteen sanottuna, niin ehkä voi silleen antaa tilaa hengittää ja odottaa hetken, että kyllä ne sieltä niinku tulee. Joo, siis musta tuntuu, että mä elin silleen mun 20 sitä, mitä ihmiset elää 30. Että silleen 20-vuotiaana kihlat, oliko mä 22-vuotiaana naimisiin ja omakotitalo ja sitten 23-vuotiaana lapsia ja 25-vuotiaana oli se omakotitalo ja sijoitusasunto ja kaikkea niin kuin silleen. Se oli aika kova tahti ja oli niin kuin, mut sitten mä oon Mm. ekaa kertaa sinkku niin 26-vuotiaana. Mä vähän elin tälle niin kuin väärässä järjestyksessä. Mutta elämä meni näin ja se oli tarkoitettu menevän näin. Ja... Mm. Niinpä. Ja sitten, että sit sitä on niinku viisaampi ja tietää ainakin sit just, että mitä haluaa. No, sä oot tosiaan siellä Espanjassa, nyt sä vähän käyt vähän Suomen ja Espanjan välillä, mutta niinku ihmisiä varmasti kiinnostaa myös se, että just, että miten sitä arkea niinku rakentaa sinne toiseen maahan, ja myös sitä, että sulla on kuitenkin lapsi, niin miten se kaikki niinku saadaan sujumaan?
Joo, siis mä en ole koskaan kuullut, että kenelläkään olisi tämmöistä tilannetta kuin mulla. Ja no ensinnäkin mun lapsi, niin hän asuu niin kuin aina kuukauden mun kanssa ja kuukauden isällään. Mm. Ja tämä systeemi vaihdettiin siinä vaiheessa, kun mä muutin Espanjaan. Ja aluksi hän asui mun kanssa aina kuukauden Espanjassa. Sitten mä lensin viemään hänet Suomeen. Lensin takaisin, vein ja hain häntä. Ja hän oli sitten semmoisessa paikallisessa niin kuin yksityisessä päiväkodissa. Että hän oli 5-vuotias, kun muutettiin Espanjaan, jolloin hän oli siellä päiväkodissa sitten sen aikaa, kun mä olin aina töissä. Ja mun mielestä arki meni silleen aika samanlaista, mitä joku yksinhuoltaja arki kuvitteli sen. Mm. Että sitten piti rakentaa niitä tukiverkostoja ja löytää ihmisiä ympärille, ketä niinku, kenellä on lapsia. Ja sitten onkin löytynyt semmoisia oikeasti ihania niinku ystäviä. Ja arkihan nyt on muuten sellaista aika perus. No, meillä Espanjassa se on, että ollaan rannalla, ollaan uima-altaalla, ollaan skeittiparkissa, mutta arki on kuitenkin aina arkea. Mun mielestä se meni aika silleen helposti kuitenkin. Että se Mm. päiväkoti oli silleen niin isossa roolissa. Toki sitten se lentäminen ees taas. Sitten kun mun lapsi aloitti nyt koulun, hän on tosiaan ekaluokkalainen, niin nyt tällä hetkellä paras järjestely on se, että mulla on Suomessa koulun lähellä asunto, ja sitten kun hän on munkaan, niin mä oon Suomessa kuukauden. Mm. Ja sitten kun hän lähtee isälleen, niin mä oon Soronoa seuraavalla lennolla yli lähden Espanjaan, tai nyt mä oon itse asiassa Sveitsissä käymässä. Mutta se on niin kuin toiminut nyt ehkä tämän koulun kannalta parhaiten, että sitten niin loma-aikoja ja muuta voidaan sitten niin kuin viettää Espanjassa. Mm. Ja eskari-aikana hän taisi olla joku yhteensä 2 kuukautta mun kanssa niin kuin Espanjassa, että ensin syyslomaa ja sitten oli joku pääsiäislomaa tienoilla ja muuta, että oli niitä poissaoloja, mutta ei ollut mitään ongelmaa kyllä Eskarinkaan kannalta, että hän sai jotain lisätehtäviä sitten tehtäväksi. Mm. Mutta joo, tällä tavalla tämä niinku toimii, että mä lentelen aika paljon tässä ees sun taas sun, niin Mm. Ja aika tosiaan poikkeuksellinen, että en tiedä, että onko kuullut niinku kellään. Ja toi kyllä vaatii myös sitä, että sulla on ymmärtääkseni hyvät välit sun ex-kumppanin kanssa, koska toi järjestely ei ole varmaan silleen ihan allekirjoitettu kaikille, että se niinku menisi noin sujuvasti ja helposti sit kuitenkaan. joo, meillä on oikeastaan ihan suht hyvät välit. Ja sitten tämä järjestely oli se, että kumpikaan meistä ei halunnut olla etävanhempi. Mm. Niin sitten, että mulla lapsi on niinku 50-50, niin sitten tämä kuukausi oli niinku paras. Et Mm. toki mä saan paljon kritiikkiä siitä, että kauhean pitkä aika olla erossa ja näin. Mm. Mutta itse asiassa nyt on lapsi, kun on tosiaan ekaluokkaa ja tämä on 2 vuotta mennyt, niin tämä toimii ehkä parhaiten, koska sitten mun lapsen ei tarvitse niinku joka viikko pakata reppua ja vaihtaa Mm. asuntoa, vaan hän saa kuukauden rauhassa mun kanssa, meillä on menoja, meillä on sitä arkea, ja sitten hän menee isälleen. Et se niinku myös se, että hän saa niinku rauhoittua aina olemaan, koska sekin on aika raskasta. Tällä erolapsena niin itse on, niin myös vaihtaa aina niinku osoitetta, ja on se, että no niin, nyt on sunnuntai ja kohta pitää taas lähteä ja niin sekin on aika raskasta. Ja hän itse asiassa välillä sanoo sitä, että kun aika meni taas niin nopeasti, äiti Mm. täällä ja nyt mä taas jo menen iskälle ja Mm. silleen, niin se tuntuu tosi hyvältä. Niin kuin. Mm. Ja toki hän voi soitella isälleen tai mulle ja isä myös asuu aika lähellä koulua, 3 kilometriä, että meillä on kuin 3-4 kilometriä vaan Mm. jos tulee jotain, niin tämä on ollut ihan kyllä niin kuin toimiva. Mm. Joo, ja se, jos haluaa, niin kyllähän kaikki asiat on järjesteltävissä. Se vaan, että miten ne sitten järjestää. Joo. Ja siis mun mielestä on tosi inspiroivaa, että sä oot lähtenyt sinne Espanjaan just nimenomaan niin, että sä et ole niinku edes matkustanut hirveästi, vaan päättänyt, että okei, että nyt tämä niinku kortti katsotaan ja sitten se rakennetaan se arki siihen ympärille. Ja että kun moni antaa just ehkä sellaisten ajatuksen ja pelon myöskin vaikuttaa siihen päätöksentekoon, että ei tällaista voi tehdä, tai ei tämä ole mahdollista, ja sitten he ei edes niinku yritä rakentaa sitä, vaan he vaan niinku menee siihen, että no ei tämä niinku onnistu, ja sitten kuitenkin moni asia on tosi järjesteltävissä. Joo, No sä ehdot,
Joo. Ja sä mainitsit tuossa alussa, että te olette ostanut sun yhtiökumppanin kanssa siis vaikuttajatoimiston. Onneksi Ja olkoon. Se on kiitos. iso asia ja niinku, hienoa. Musta on aina upeaa nähdä naisyrittäjiä, jotka menee niinku, hirveällä drivilla eteenpäin. Kertoisit sä vähän sen verran, mitä sä voit kertoa tästä kaupasta ja vähän siitä taustasta ja että miten se ehkä niinku, se päätös tuli ja mikä teidät sai ostamaan sen toimiston? Joo, no siis mä oon itse ollut yrittäjä aina. Mä oon 17-vuotiaana perustanut toiminimen ja 19-vuotiaana ollut päätoiminen yrittäjä. Ja tästä vaikuttajamediasta, niin mä oon ollut siellä, vaikuttajamedia on 7 vuotta vanha yritys, kun se on perustettu niin kuin blogiportaaliksi. Ja mä oon ollut siellä sit alusta asti mukana, kun mä oon ollut niin kuin bloggaaja ja vaikuttaja. Niin mä oon ollut siellä sit mukana. Ja sitten tosiaan viime syksynä niin tuli ilmoitus meille niin kuin vaikuttajille sisäisesti, mutta sitten myös julkisesti tuonne yrityspörssiin, että tämä yritys on niin kuin myynnissä. Ja mä näin sen viestin, mä katsoin silleen, mä olin myös nukkumaan, kello oli joku 11. Katsoin sen viestin, tämä on tuossa myynti. Otin sitten screenshotin ja lähetin sen mun kaverille. Pistin pään tyynyyn ja nukahdin. Ja en edes kirjoittanut siihen mitään. Ja sitten tämä mun ystävä oli sit aamulla laittanut viestin, että hei, pitäisikö meidän ostaa tämä yritys? Sitten mä olin silleen, just sen takia mä laitoin sulle tämän viestin. Ja joo, sitten tämä mun ystävä Sohvi, kenen kanssa me ostettiin tämä yritys, niin me ollaan oltu ystäviä joku yli 10 vuotta, me ollaan tehty töitä yhdessä, me ollaan kirjoitettu 2 kirjaa yhdessä, niin sitten tämä tuntui tosi luonnolliselta lähteä tähän yhdessä, koska kumpikaan ei olisi pystynyt lähteä yksin pyörittämään sitä yritystä. Ja jotenkin semmoinen niin kuin itsellä ollut ehkä vähän semmoinen, että etsi vähän työrintamalla jotain uutta. Et niin kuin, kaikki meni ihan hyvin, mutta tuntui siltä, että nyt kaipaisi jotain niin kuin uutta. Niin sitten tämä tuli jotenkin semmoiseen täydelliseen saumaan, koska mä olin sit irtisanonut itteni sieltä firmasta, missä mä olin ollut Espanjassa töissä. Mä olin myös Espanjan perustanut yrityksenkin. Niin lähin sieltä, kun se ei enää tuntunut. Ja sitten mä olin vähän, että mitäs tässä nyt tekisi, niin meni varmaan kuukausi. Niin sitten ostettiin tämä yritys. Ja siitä ilmoituksesta niin meni joku 2 kuukautta, että oli kauppakirjat kädessä ja oltiin uusia omistajia. Ja nyt vaikuttajamedia, avaatko sä niin kuin ihmisille, ketkä ei oikein tiedä, että mitä se tekee tai mitä se tarkoittaa, niin mikä se, niin kuin, mitä te ostitte? Joo, me ollaan siis vaikuttajamarkkinointitoimisto. Meillä on oma sivusto ja meillä on oma blogiportaali, eli meidän niin kuin, sivustolla on bloggaajia. Lisäksi meillä on niin kuin, listoilla eri vaikuttajia, on TikTokkaajia, Instagramiinit, bloggaajia ja UGC-sisällön tuottajia. Ja meillä on oikeastaan niin kuin pari asiaa, että meillä on se, että me myydään näille vaikuttajille kaupallisia yhteistöitä ja sitten tietenkin saadaan siitä siivu aina meille. Ja lisäksi me halutaan olla yhteisöllisin mediatalo ja me tarjotaan bloggaajille kaikenlaisia tapahtumia. Meillä on CEO Workin päiviä, meillä on minikoulutuksia joka kuukausi, lisäksi on tietenkin tämmöinen yhteisöllinen WhatsApp-ryhmä. Niin se on oikeastaan niin kuin tiivistetysti, mitä me niin kuin tehdään. Ja halutaan myös avata näitä niin kuin tapahtumia myös kaikille vaikuttajille. Että se yhteisöllisyys on niin kuin meille tosi tärkeää, koska sitä ei ehkä Suomessa ole sillä tavalla, että sä oot jonkun PR-toimiston listoilla, mutta kaikki ei edes pääse listoille. Niin me halutaan ottaa erilaisia ihmisiä meille ja meillä ei ole semmoista, niin kuin, että kuka pääsee ja kuka ei, vaan sellaisia kaikille avoimia tapahtumia enemmän. Mutta kaupallisten yhteistyöiden myymistä vaikuttajille on se niin isoin, mitä me tehdään. Joo, no puhutaan vähän sitten niin kuin vaikuttajana olemisesta ja siitä sulla on siis, sä oot myöskin valmentanut pienvaikuttajia ja sulla on niin kuin paljon kokemusta siitä ja aika paljon, jos niin katsoo somesta ja kysyy ehkä varsinkin nuorilta, että miksi he haluaa isona, niin he haluaa vaikuttajaksi. Miten sä näet, niin kuin, tai miten te näette esimerkiksi nyt sitten niin kuin vaikuttajien tulevaisuuden, mihin se on menossa? Aika paljon käydään keskustelua siitä, että tekoäly tulee nappaamaan ison siivun siitä, ja lähdetään ehkä tästä liikkeelle.
Mä en missään nimessä näe, että vaikuttajien työ olisi loppumassa ja niin kuin vaikuttajamarkkinointi, somemarkkinointi on koko ajan vaan isompia ja isompia. Sehän niin kuin muuttaa muotoaan ja Mm. uusia kanavia tulee koko ajan. Niin se on olemassa. Se, että tekoäly tulee olemaan aika iso, niin tulee muuttamaan tosi paljon ihmisten niin kuin someen, miten ne näkee asioita. Ja oli jossain tutkimuksissa oli, että 90% niin kuin somesisällöstä tulee olemaan AI tekemää Mm. lähivuosina, mikä on aika surullista. Mm. AI varmasti mahdollistaa paljon, mutta sitten taas huomaa jo selkeästi sen, että ihmiset alkaa etsimään sellaista aidompaa sisältöä. Mm. Että ne näkee suoraan, että se ei ole minkään AI tekemä. Että myös vaikuttajat, kenellä on tosi hyvin kuvattuja videoita, tosi kaikki valot, kaikki niin kuin liian hyvin, Mm. niin ihmiset luulee, että se on AI tekemä, vaikka se olisi aito ihminen. Mm. Joten mä uskon, että tulevaisuudessa semmoinen vähän rososuus, kotikutoisuus tulee Mm. nousemaan niin kuin paljon tärkeämmäksi, Mm. koska sitten se erottaa sen siitä AIsta, vaikka AI varmasti tulee myös kehittymään siihen rosoisuuteenkin päin, mutta ainakin toistaiseksi, kun se on aina vähän semmoista liian siloteltua, niin kotikutoisuus ja myös se, että ihmiset tuo niitä omia arvoja ja sitten niin kuin semmoisia omia kokemuksia enemmän, mitä AI ei voi välttämättä Mm. kertoa. Että sä kerrot millaista vaikka kokemuksia jostain perhe-elämästä, vauvavuodesta, niitä omia jostain parisuhteesta, niin ei semmoisia pysty AI kuitenkaan tuomaan. Että se niin kuin nousee varmasti tulevaisuudessa enemmän. Mm. Joo, ja mä kanssa autan niinku asiantuntijayrittäjiä rakentaa henkilöbrändiä, niin mä just sanon aina tätä samaa, että älkää lähtekö liian hienoa sisältöä, vaan ennemminkin just, että se tunne tulee sieltä läpi, ja että vaikka siinä sängyllä reunalla kuvaat sen, koska just Jenkeistä tulee jo tutkimuksia, että myöskin niin kuin 85% ihmisistä ei just luota somesisältöön, mitä he näkee, koska he ajattelee, että se on tekoälyn tuottamaa. Mm, Millaisia haasteita, jos nyt ajatellaan sellaista ihmistä, joka miettii, että okei, että mä haluaisin niinku vaikuttajaksi ja menee ehkä semmoiseen pienvaikuttajakategoriaan, että ei ole vielä iso yleisöä, niin millaisia haasteita sä ajattelet, ja näet ehkä, että ihmisillä on siinä kohtaa, ja haluaisitko antaa jonkun vinkin, miten tällaista yleisintä haastetta ehkä taklata? Joo, no ehkä niin kuin yleisimpiä on just se, että luullaan, että sulla pitää olla kaikki tosi valmista. Että pitää olla kamerat ja mikit ja pitää osata editoida videot ja näin. Mikä on tosi tärkeää tietenkin, kun sä teet töitä ja kuvat videoita, niin editointitaidot, mutta ehkä just se, että luullaan, että pitää olla liian valmis. Sitten myös sellainen niin kuin ylipäätään alalla on tämä hinnoitteluongelma. Ihmiset ei tiedä, että Mm. kuinka hinnoitella. Ja vaikuttajat ei tiedä, että koska ne voi pyytää rahaa tai paljonko ne voi pyytää rahaa, niin se on ehkä semmoinen iso se hinnoitteluongelma, eikä osata myydä itseään. Ja Mm. vaikka niin kuin olisit pieni vaikuttaja, sä pystyt saamaan rahallisia yhteistöitä, Mm. useamman sen vaikkapa, mutta sitten luullaan, että saa jonkun 50 tuotteen ja ollaan Mm. siihen niin tyytyväisiä, että se on ehkä niin kuin se myynti ja markkinointi on semmoinen niin kuin ehkä aika iso kompastuskivi. Mm. Ja sitten monella saattaa olla, jotkut tosiaan kasvattaa tilit aika nopeastikin, mutta sitten Mm. joillakin voi olla haasteet siihen, niin kuin, että miten lähteä kasvattaa tiliä. Että mä sparrailen paljon sellaisia Mm. vaikutteita, että on päässyt vaikka johonkin 3000, mikä on jo tosi hyvä. Mm. Mutta sitten jos halutaan vaikka sinne 10 000 tai isommin, niin sitten se, että mitkä on ne kompastuskivet siellä, että Mm. päästään eteenpäin. Yleensä ne on jotain tosi yksinkertaisia asioita. Esimerkiksi se, että vaikuttajat saattaa lisätä videoiden loppuun call to actionin, Mm. jolla ne vaikka pyytää seuraamaan. Jos reseptivinkit kiinnostaa, ota tiliseurantaan. Jos haluat lisää reissuvinkkejä, ota tiliseurantaan. Pelkästään joku tämmöinen videon loppuun voisi lisätä niin kuin seuraajamääriä Mm. tosi radikaalisti. Et Mm. yleensä ne on semmoisia pieniä asioita, Mm. mihin ei välttämättä osaa kiinnittää huomiota. Mm. Joo, ja monta kertaa niin kuin, se on ne yksinkertaisimmat asiat jää tekemättä, ja sitten niin kuin kiinnitetään ehkä huomiota
silleen epäolennaisiin asioihin myöskin, että itsekin huomaa niinku sen, että mikä sit on niinku loppujen lopuksi tärkeää. Ja yksi, mikä on niinku Suomessa, niin kuin sanoit, myynti ja markkinointi on niinku meille jotenkin aika kirosana. Mm, Että se on jotenkin semmoinen, ja varsinkin naisten kohdalla se semmoinen alihinnoittelu mm. on niinku tosi yleistä. Että vähän Joo, silleen, no voisinko, just, että no tää 50 nyt oikeastaan riittää sitten, että okei, sun pitäisi elää tällä 50 tuotelajalla, että tämä ei niinku joo. oikein toimi. Ja sitten vähän vahingossa poljetaan itse niinku, omiin Mm. hintoihin, mutta myös muiden hintoihin. Joo, se on niin kuin yrittäjänä, mitä mä oon huomannut, niin aina kaikki naiset alihinnoittelua. Mä oon se, joka laittaa aina kaikille viestiä, että nostaa hintoja, nostaa hintoja. Niin kuin silleen. Ja mä oon saanut siitä paljon kiitosta. Ja Mm, moni vaikuttaja, ketä meidän vaikuttajamedialla on, ja katsotaan niiden mediakortit ja hinnastot, niin melkein järjestäen me tuplataan tai triplataan niiden hinnat. mm, Ja ne on silti sitä niin kuin markkinatasoa. Mutta sitten mitä mä huomaan näissä just sparrailuissa, niin moni just pelkää sitä, että en mä kehtaa niin kuin, alkaa pyytää jotain, että seuraa mun tiliä ja niin kuin, mm, semmoista, että niin kuin, hävetään tuoda itseään esille ja pyytää niin kuin, tommosia asioita. mm. Niin sanotaanko semmoinen yleinen ja tosi harmi juttu. Mm. Ja hyvin niin kuin inhimillinen, mutta mut sitten tavallaan just, että pitäisi nähdä se, että mikä se iso tavoite sitten kuitenkin on. Ja mitä mä niinku, ja varmasti tunnistan, että itse kanssa, niinku, itsekin kamppailen sen kanssa koko ajan, että mitä enemmän niinku, tekee ja kasvaa, niin sitä kapasiteettia joutuu kasvattaa ja sitä itsevarmuutta joutuu kasvattaa. Ja siinä on aina semmoista epävarmuutta. Ja sen kanssa niinku tanssiminen on aika semmoinen niinku Ja, jatkuva kehä, varsinkin yrittäjänä, että joutuu aina vähän työntää pitemmälle ja sitten taas tulee semmoinen, että jäiks, mitä tapahtuu, ja sitten taas asioista tulee myöskin normi. Mm, no, somessa paljon puhutaan myös niinku tavallaan trendeistä ja siitä, että niitä pitäisi seurata ja pitäisi tietää, että niinku, mitä sisältöä tuottaa ja pitäisi niinku tarttua niihin, mutta mitä sä ajattelet, että mikä on se, mikä tekee tänä päivänä just toimivan somesisällön? Onko se rososuus vai mikä se on, niinku, mikä on se juttu, mitä kannattaa lähteä tekemään? se, että sulla on joku punainen lanka ja sulla on jotain mielipiteitä ja sä tuot jotain lisäarvoa sille Mm, seuraajalle. Et niin kun, se on ehkä se niin kuin isoin, että miksi kukaan seuraa. Ehkä hän haluaa nähdä niitä reissuvinkkejä, ehkä hän haluaa nähdä sitä sun arkea tai jotain muuta. Ehkä sä puhut jostain tärkeästä aiheesta, vaikka ykköstyypin diabeteksesta tai jotain. Et siinä on se joku semmoinen niin kuin arvo, mitä sä tuot mm, niille. Et niin kuin, valitettavasti niin kuin vaikuttajat, vaikka olisi joku 8000 seuraajaa, niin se, että sulla on vaan kivoja kuvia tai jotain, niin se ei ehkä niin kuin toimi kuitenkaan, eikä se sitouta niitä ihmisiä. mm, Et se on, niin kuin, se on ehkä tärkein, mitä mä sanoisin. mm. No mitkä on sellaisia niin ehdottomasti, mitä sä sanot, että älkää niin kuin tehkö, että älkää, tätä ei kannata tehdä. Onko mitään semmoista? En mä ainakaan toistaiseksi ole sanonut kellekään mitään. Mm. Mä oon ehkä enemmän vaan silleen, että on rohkeampi, sano mielipiteitä, aiheuta tunteita, koska mä itse olen somessa vähän semmoinen, että mä vähän provosoin jopa mun jutuilla välillä Mm. ja silleen, että tuo niitä omia mielipiteitä, koska se ei auta, että on niinku hissukseen ja vähän silleen anteeksi pyydän, että anteeksi, mulla on tämmöinen mielipide tai muuta, että siellä pitää tuoda niitä esille. Ja Mm. paras somesisältö herättää kuitenkin aina tunteita. Et jos ei ne herätä mitään tunteita, niin se ei jää mieleen eikä ketään kiinnosta. Mm. Ja sitten mun mielestä niin on tärkeää ymmärtää just se, että aina on niitä ihmisiä, jotka tykkää sinusta ja aina on niitä ihmisiä, jotka ei pidä sinusta. Ja siitä me ei päästä koskaan pois, me ei voi ja miellyttää kaikkia, se on vaan niin kuin fakta, että siitä me ei niin kuin ikinä päästä jotenkin. Ja se, että sä tavoitat just niitä oikeita ihmisiä sillä, että sä puhut rohkeasti sun mielipiteitä. Mm, Silloin sä saat myös niitä oikeita, mm, niin, oikeita kohderyhmää tavoitettua. mm, niinpä.
No mitä sä ajattelet, sä oot ollut aika pitkään somessa ja tehnyt somea pitkään ja sulla on kokemus myöskin trendeistä ja siitä, niin kuin, miten ne on muuttunut, niin miten mitkä ne isoimmat muutokset on viime vuosina ollut? Ehkä se trendit niin kun on tosi paljon nopeampia Mm, ja niin kun se, että jos miettii jotain niin kuin blogiaikoja tai muuta, niin oli silloinkin trendejä, mutta ne ei ollut ehkä niin isossa osassa. mm, Et nyt taas trendeillä on myös aika iso osa esimerkiksi näkyvyyden kannalta. Et mm, kyllä mä niin kuin kannustan aina kaikki vähän, jos varsinkin haluat näkyvyyttä ja kasvattaa sun tilejä, niin hyppää trendeihin mukaan. Ei välttämättä tarvitse niin kuin kaikkiin, mutta se, että mikä trendi sit sopii niin kuin siihen omaan mm, tekemiseen. Koska esimerkiksi TikTok ja Instagram suosii vaikkapa trendiääniä, mitä trendaa. Et esimerkiksi vaikka Sara Larsson case, niin mm. kuin monta tanssivideoa tuli mun fypille. Niin kuin sellaisia ihmisiä, ketä mä en ole kuullut koskaan, että se suosii niitä, jolloin sulla on mahdollisuus Mm, päästä. Niin kuin. Mutta niihin voi miettiä myös sit sen niin kuin oman näkökulman tai muuta. Mutta silleen trendiääniä kannattaa ehdottomasti käyttää, koska niitä valitettavasti ne alustat suosii. mm, Mutta sitten taas niinku trendeistä, että ei liikaa hyppää trendeihin mukaan, että pysyy myös se oma juttu. Että löytää mm, sellainen kultainen keskityö ehkä niinku niiden kanssa. mm. No ehkä tuossa vähän sivuttiinkin sitä, mutta moni ajattelee just sitä, että jos mä haluan tehdä kaupallisia yhteistyötä tai ylipäätänsä somen kautta niin kuin jonkunnäköistä rahaa, niin mulla pitää olla ensin niitä seuraajia. Että mulla pitää olla ensin 10 000 seuraajaa ja ihmiset rupeaa keräämään niitä seuraajia niin sanotusti ensin, ennen kuin sit lähtee tekemään sit myyntiä ja markkinointia. Mitä sä ajattelet niin kuin tästä? Niin tällä hetkellä yritykset ei sano ihan suoraan, että niitä ei kiinnosta enää niinku seuraajamäärät, vaan paljonko niinku oikeasti tavoittaa, paljonko niinku storeilla on katseluita, että se niinku kiinnostaa enemmän, plus se, että ne on aitoja seuraajia ja oikeasti on Mm, se asiakkaan kohderyhmä, niin semmoisilla on paljon enemmän niinku merkitystä ja arvoa. Ja myös sit se, että kohtaako se vaikuttaja sitten vaikkapa, että se on täydellinen matchi sille yritykselle mm, se tuotteen kanssa tai palvelun tai mitä sitten myydäänkään. Semmoisilla asioilla on paljon isompi merkitys. Toki on semmoisia niin pieniä rajoja, mitä niin kuin, ennen kuin saa yhteistyötä. Kyllä mä sanoisin, että pitää olla joku vähintään 1 000 seuraajaa mm, niin kun, että se edes näyttää siltä, että vaikka sun videot saisi 10 miljoonaa näyttökertaa, mutta jos sulla on vaan joku 300 seuraajaa, niin ei sekään niin kuin oikein mm, kohta. Että kyllä semmoinen niin kuin tietynlaisia rajoja, että mä sanoisin, että se 1 000 olisi niin kuin hyvä olla. mm, Ja sitten että näyttökertoja tulee niille videoille. Että mm, sitten videot saa joku 200 näyttökertaa per video, niin ei sekään tuo sitten niin kuin lisäarvoa mm, yritykselle. Et mm, ehkä semmoinen niin tuhat seuraajaa ja 1 000 näyttökertaa olisi niin semmoisia, että niistä on niin kuin hyvä lähteä ja sitten se on yritykselle jo jonkin arvoinen ja sitten kannattaa niin kuin maksaa. mm, Jos niin kuin semmoisia jotain minimirajoja mm, sanoisi. Mutta muuten yritykset haluaa ostaa pieniltä vaikuttajilta myös, että niin kuin ihan suoraan kysytään, että mitä teillä on vaikuttajia tällä ja tällä budjetilla ja halutaan pienempiä. Isompiin kampanjoihin otetaan eri kokoisia vaikuttajia, että on isompaa ja on vähän pienempää. mm, Niille on ihan selkeästi siis kysyntää. Myös mm, pienempien vaikuttajien seuraajakunta saattaa olla paljon sitoutuneempaa. mm. Ja taas nähdään sitten niinku lisäarvona. Mm. Joo, tämä on ehkä se, mitä just ihmiset monta kertaa vähän väärin ymmärtää. Että siellä somessa pitäisi olla hirveä määrä, kun sit sulla voi olla just vaikka se 1 000 seuraajaa, mutta sulla voi olla tosi sitoutunut vaikka niin kuin sun storeen seuraaja ja sulla on jotain niin mielenkiintoista annettavaa, että ihmiset oikein odottaa sitä, että mitä se julkaisee. Niin sit tavallaan sitä ei kannata niin kuin vähätellä, mutta sehän tulee oikeastaan vaan just sille, mitä sä sanoit myöskin, että on se punainen lanka ja sitten myös, että on se oma persoona, koska harva ihminen haluaa katsoa semmoista niin kuin liian silloteltua myöskään, tai sitten, että siitä ei näy niin kuin mitään tunnetta tai ei pysty samaistuu tai Mm. näin. Mutta miten sä ajattelet, että mitkä on semmoisia niinku, kompas, tai niinku, että mitä,
mitä jos haluaisi nyt lähteä rakentamaan sitä tiliä ihan alusta asti, ja ei ole selkeää niin kuin, kohderyhmää, ei ole selkeää, kelle sitä tekee, niin mitä niin kuin kannattaa lähteä tekemään? Kannattaako lähteä tekemään tanssivideoita ja hypätä trendeihin vai miten sitä tiliä lähteä kasvattaa? No mä sanoisin, että ihan vaan kokeilemalla Mm. myös. Koska jos ei sulla ole seuraajia, niin mitä väliä? Sä voit tehdä ihan mitä vaan, ne voi olla ne videot tosi huonoja, ei se, niinku, se ei kaada maailmaa. Ja koska se on niinku fakta, että tekemällä oppii. Mm. Että se niinku kehitys siinä niinku videoiden teossa, jos et sä tee niitä. Ja sitten kun sä teet, niin sä näet vähän, että mikä video saattaa lähteä enemmän saamaan näyttöjä, Mm. mikä vaikka vähemmän. Tuo joku palohälytys. Tai ei kun joku paloauto varmaan. Et niinku silleen, tekemällä oppii ja sitten se, että sä vois muuttaa sitä sun suuntaa aina. Kun jos mietitään pitkän linjan vaikuttajia, sanotaan joku, kenellä on 100 000 seuraajaa, ollut joku 15 vuotta vaikuttajana, niin he on saattanut ensin olla vaikka jotain niin kuin fashion influencer, laittaa jotain Mm. päiväasuja. Sitten onkin voinut tulla, että he ovat alkanut kiinnostua terveellisestä elämästä ja tullut reseptejä mukaan. Sitten Mm. voi olla, että he menee naimisiin tai ostaa jonkun kodin, sinne tulee joku kremppasisältö, tai sitten varsinkin aika yleinen on se, että saadaan lapsi, niin sitten se tili muuttuu vaikka perhesisällöksi. Niin se, että se tili saa myös elää sun mukana, ja totta kai niin kuin aluksi jos vaihtuu tyyli, niin siinä voi tulla sellainen seuraajien vaihdos, että ihmisiä lähtee pois ja tulee uusia. Mutta niin kuin se, mun mielestä sitä ei tarvitse pelätä, että tekee sitä oman näköistä sisältöä aina. Eikä ole Mm. myöskään liian tarkkoja raameja, mitä niin kuin tekee Mm. siihen tekemiseen, että siinä saa olla myös vaihtelua. Mm. Tekemällä oppii ja Mm. kokeilemalla myös ehkä voi löytää sen oman jutun, mistä voisit vaikka innostua ja saada sen punaisen langan. Mm. Joo, ja näinhän se niinku on, että itsevarmuus kasvaa vaan tekemällä. Että sitä voi suunnitella ja suunnitella loppuelämän niinku päässä, että pitäisi, mutta eipä se hirveästi niinku auta, että sit vaan pitää lähteä tekemään. Ja mitä mäkin sit sanon aina mun asiakkaille, että sit pitää vaan niinku valita se, että missä menee se oma raja just, että mitä haluaa omasta elämästään jakaa ja mitä ei. Ja se kannattaa ehkä se keskustelu käydä niin kuin itsensä kanssa ennen kuin lähtee jakamaan mitään somessa, että mitkä on semmosia, ja sekin saa totta kai just niin kuin sä sanoit, se saa muuttuu. Et ensin voi olla, että näyttää sitä lasta, ja sitten voi ollakin, että en mä haluukaan näyttää mun lasta enempää. Mutta et tavallaan pitää niinku itsellään vaan selkeän sen, että mitkä on asioita, mitä haluaa jakaa, ja mitkä on semmoisia, mitä ei halua vaikka just tässä hetkessä jakaa. Niitäkin voi jakaa vaikka myöhemmin esimerkiksi. Senkin kanssa niinku sellaisen balanssin löytäminen on tosi tärkeää. Kyllä, ehdottomasti. No, sä oot ollut somessa pitkään ja tehnyt sitä pitkään. Ja Kyllä. sulla on niinku näkemystä myös siitä, että siinäkin tulee kausi, jolloin on luovempaa ja sitten on kausi, jolloin ei ole ollenkaan sit luovuutta. Ja Mm. somen haitoista on puhuttu tosi paljon ja siitä, kuinka se kuormittaa. Niin miten sä pidät niinku huolta omasta hyvinvoinnista ja siitä, että se luovuus kuitenkin sieltä tulee? No mun mielestä niin kuin se, että mitä mä itse on tärkeitä, on se, että mä rajaan mun työaikaa ja rajaan mun viestejä, puhelinta, koska sitten helposti tulee semmoista, että aina vähän niin kuin tekee jotain, mutta ei pääse sitten kokonaan irti. Sen takia mulla ei enää vuosiin ole esimerkiksi Instagramista, mistään TikTokista, Facebookista, mulla ei tule mitään ilmoituksia, ainoastaan WhatsAppista, mutta niissäkään ei ryhmistä. Niin Mm. kun. Ja sitten mun puhelin on äänettömällä 247. Niin kuin, et rajaa sitä niin kuin tosi paljon, että pääsee siitä irti, koska mä ainakin itseäni häiritsee, kun tulee silleen bling, niin sitten se, mikäs viesti nyt tuli tai muuta. Niin se on ollut sellainen tärkeä, että on sitä vapaa-aikaa. Sitten myös se, että tekee vapaa-ajalla itselle mieleisiä asioita. Mun mielestä se niin kuin ruokkii luovuutta, että on niin kuin hyvinvoiva ja onnellinen ja muuta. Niin kuin, ja sitten niin kuin unen ja levon.
merkitys on Mm. tosi suuri, että mä panostan tosi paljon siihen, että mä saan nukuttua riittävästi. Koska jos on väsynyt, niin silloin mikään ei lähde. Silloin ei jaksa tehdä töitä, ei oikein aivot niin kuin toimi kunnolla, eikä ole mitään inspistä, ei ehkä jaksa tehdä hyviä valintoja ruoan suhteen, liikunnan suhteen. Niin kuin, että mun mielestä kaikki lähtee siitä niin kuin unesta, Mm. joka sit auttaa jaksamaan. Ja joo, se on oikeastaan niin kuin se, ja sitten että pitää myös lomaa, koska mulla on ollut vähän ongelma se, että mä en ole pitänyt aina lomaa, niin Mm. sitten se lepo ja loma, niin sitten alkaa taas saamaan vähän uutta inspiraatiota. Mm. Joo, kummasti se, että aivot lepää, niin kun Mm, alkaakin tulee niitä ideoita ja sitten joutuu oikein, niin kuin, minne me kirjata nämä. Ja yleensä suihkus jostain syystä tulee parhaimmat niin kuin, joo, ideat kyllä. ja ajatukset. Ja ehkä se, mihin mä haluaisin vielä niin kuin jotenkin sun kanssa pureutua, on se, että moni tänä päivänä jotenkin haaveilee semmoisesta, ja somessakin just trendaa ehkä semmoinen, että 9-5 työ on, miten tämä nyt sanoisi, paha, Mm, niin sanotusti paha, mutta että mistä ihmiset haluaisi irti, ja he haluaisivat semmoisen todellisuuden just, että he vois olla siellä Espanjassa ja tehdä töitä siitä läppäriltä käsin, päättää milloin tekee, ja näin. Mitä sä ajattelet niin kuin siitä, koska niin kuin se vaatii kuitenkin ihmiseltä aika paljon itsensä johtamistaitoja, että pystyy siihen, mm. ja niin kuin, et se ei ole ehkä niin yksinkertaisesti, kun somessa annetaan ymmärtää, niin mitä sä niin kuin haluaisit ehkä sanoa ihmisille, jotka haaveilee tästä, tai niin kuin omaa kokemusta siitä, että mitä se on vaatinut? Joo, no siis mä oon tosiaan siitä 19-vuotiaasta asti ollut päätoiminen yrittäjä, niin mulla on ollut tosi vaikeaa se niin kuin työajan löytäminen ja että paljonko tehdä. Ja oikeastaan aluksi mä tein liian paljon töitä. Mm. Että mä olin silleen, että siis mä oon niin huono yrittäjä, jos mä en tee 12 tunnin päiviä ja raadan niskan limassa. Että oikea yrittäjä tekee paljon töitä. Ja sitten se oli ehkä vähän sille innoittavaa ja sitten on mulla aika paljon viikonlopputöitä. Ja just sitten teki aina vähän, no mä oon tässä kotona, niin mä nyt teen vähän näitä töitä tai jotain. Ja sitten oli myös vaikeaa se, että kun on kotona, tekee töitä, mutta sitten silleen, että no mä voisin laittaa tuosta vähän pyykit. Ja niin Mm. kuin, se meni vähän semmoiseksi, niin kuin, että ei oikein tarttunut välttämättä aina niin kuin, mihinkään. Ja niin kuin tällä hetkellä, kun mä tosiaan reissailen jatkuvasti, mä teen töitä Suomesta, mun kotitoimistolta Espanjasta, nyt mä oon Sveitsissä. Onhan siinä se hyvä puoli, että saa niin kuin ne omat aikataulut, Mm. mikä tuo sitä vapautta taas siihen niin kuin arkeen, mistä tykkään verrattuna siihen palkkatöissä, että kauhea sumpliminen, että okei, mä haluaisin lentää Suomeen, no mä voin vaan lauantaina tai sunnuntaina tai pitää anoa joku Mm. vapaa tai silleen, että se joustavuus on tosi tärkeää mulle itselle ja varsinkin lapsen kanssa se vielä korostuu. Mm. Että lapsella on hammaslääkäri tai joku, niin sitten mä voin mennä sinne ja niin kuin katsoa ne työt sen mukaan. Mutta ehkä nyt niin kuin enemmän on se, että mä teen sitä 9-5 Mm. duunia. Että mä oon itse asiassa rajannut mun työn tosi paljon, että mä aina sanon kaikille, että mä pyrin työskentelemään maanantaista perjantaihin ja niin kuin toimistoaikaan. Mm. Koska sitten se tuo taas mulle itselle sen selkeyden siihen, että koska mä teen töitä ja sitten se, että mulla on sitten se vapaa-aikakin. Mm. Mutta sitten taas niin se on hyvä raami ja sit siitä pystyy taas niin joustamaan tarvittaessa. Mm. Niin ehkä niinku se on aika monen yrittäjän polku, että silleen alkaa siitä, että okei, mä teen ihan niinku joka paikassa ja milloin ja miten, ja tää on niinku upeata ja vapaata ja ihanaa, mutta sitten jossain kohtaa ymmärtää myös sen, että okei, että ne rakenteet on myöskin itsensä suojaksi, ja just sen tavallaan, että ei ylikuormitu ja pystyy rajaamaan ja sitten pystyy tekemään muita asioita ja ne Mm, aivot lepää ja saa niinku myös energiaa muualta kuin vaan siitä tekemisestä, niin sit kyllähän se jossain kohtaa muuttuu myös siihen, että okei, no tämä maanantaista niinku 9-5 niin onkin se, miten sitten tehdään, mutta sitten mm, siinä pysyy just se jousto.
Ja Mm, tietyissä töissä niin just, että voi tehdä mistä maasta käsin, eikä tarvitse mm, sille olla paikkariippuvaisesti. Mutta mitä isommaksi se yrityskin kasvaa, niin kyllähän siihen myös pitää tehdä rakenteet. Että jos on työntekijöitä ja tiimiä, niin ää, ei ehkä voi velvoittaa myös muita tekemään. Et no, tehdään sunnuntai yöllä näitä hommia. joo, Et, joo, ehdottomasti. Ja mä oon pyrkinyt vähentämään sitä, että mä en tekisi iltasi enkä myöhään mm, niin kuin töitä itse. Että sitten niin kuin aivot kerkeis vähän rauhoittua ennen nukkumaan menoa. Ja sitten haastavaa on se, että kun yrittäjänä sulla on koko ajan pöytä täynnä töitä. mm, Koko ajan mulla on, niin kuin, on to-do-lista niin kuin prioriteetti ykköset, sitten on prioriteetti kakkoseksi, sit se, koko ajan se pöytä täynnä, niin sit se on niin tärkeää se rajaaminen, että miten sitten kuitenkin pystyy irrottautumaan siitä töistä, vaikka sä tiedät, että tuolla olisi miljoona hommaa, mitkä odottaa. Mutta mm, sitten on vaan niin kuin pakko, pakko jättää niitä seuraavalle päivälle. Ja priorisointi ehkä korostuu sitten vielä kans niin tosi paljon. mm. Joo, ja sitten mä ajattelen, että on myös ihan ymmärrettävää, että miksi osa ei halua yrittäjäksi. Mm, Et kyllähän siinä niinku, sitten se on hyvin erilainen tavallaan maailma, missä sit pitää just opetella erilaisia taitoja ja vaatii ihan sitten taas jo uusia taitoja. Ja myös mitä mun asiakkaan kanssa käytiin läpi oli se, että siinä ei ole niinku mahdollisuutta enää siihen, että sit sä vaan niinku päätät, että mä en enää kehitä itseäni. Että mm, mä vaan niinku meen töihin, teen sen työn ja lähden. mm. Et sellaista niinku vapauttahan sulle ei enää sit yrittäjänä tuu, sun on pakko tavallaan koko ajan kehittyä. Tai jos sä pysähyt, niin todennäköisesti se yrityskään ei ihan hirveän kauaa niinku pysy. Kyllä. Kyllä. Siis jatkuvasti saa olla epämukavuusalueella, jatkuvasti hirveän paineen ja stressin alla. Että semmoista niin kuin autuasta aikaa ei kauheasti niin kuin ole. Että aina se on niin kuin semmoista vähän epävarmaa. Että Mm. sulla ei ole mitään varmuutta käytännössä. Mm. Ja Aina sitten voi tehdä niin, että sit kun tulee semmoinen tasainen hetki, niin sitten miettii, että minkäs yrityksen ostaisi, että saa niinku taas sen niinku, okei, no nyt tämä niinku lähtee. Mutta se on ehkä yrittäjä, niinku, siellä yrittäjän DNAssa ja persoonassa myöskin se semmoinen, että okei, no nyt tässä on niinku ollut tätä tasasta, niin mitäs tässä keksisi? Joo, mä tunnistan itteni tuosta niin paljon. Et, joo, mä oon silleen, että 2 viikkoa tasasta, niin no niin, nyt jotain uutta. Tai Kyllä. tapahtumaa ja actionia, että nyt. Mm. No teillä on ihan varmasti isoja visioita ja tavoitteita sun yhtiökumppanin kanssa sekä sun itsellä, niin haluaisitko jakaa nyt tämmöistä niinku inspiraatioa muille kuuntelijoille ja niinku varsinkin ehkä naisille, että mihin sä oot menossa ja mihin te ootte menossa ja mikä se niinku tulevaisuuden visio on? No siis me halutaan tehdä miljoona bisnes ja exitti. Mm, Ja se on niinku semmoinen, että tähdätään oikeasti korkealle ja kovaa. Ja me ei osteta yritystä sillä ajatuksella, että me vähän puuhastellaan jotain. Mutta se on niinku se meidän ultimaattinen niinku tavoite, mihin me katsotaan ja mihin meidän niinku toiminta myös niinku johtaa. mm, Ja ollaan itse asiassa juteltu muutamien kanssa, ketkä on esimerkiksi tehnyt exitin ja kasvattanut vaikka 0–30 miljoonaa 5 vuodessa yrityksen ja näin, niin saatu vaikka mentorointia, mikä on mm, ollut tosi arvokasta, koska se on tosi eri maailma. Että jos sä mm, haluat sen bisneksen ja myös se, että miten sitä yritystä lähtee kehittämään, niin se vaatii erilaisia asioita. Että jos mm, sä haluat miljoonan liikevaihdon, niin miten sä pääset siihen ja silloin joutuu kaikki semmoiset niin pikkusilput jättää pois mm, siitä tekemisestä. Et se on niin kuin, siihen tähdätään. Ja kyllä mä, mm, niin kuin, mä haluan aina kannustaa silleen, kuitenkin naisia menee ja tekee. Ja niin kuin, että mikä on pahin, mitä voi tapahtua. mm, Et yritys ei tuottanutkaan, sit sä menet takaisin palkkatöihin. Niin mm, kuin so what? Ja muutenkin aina elämässä siihen, niin kuin, että mulle itselle niin kuin, ehkä 2 tärkeintä semmoista lausetta, mitä mä sanon aina itselleni, jos mä mietin jotain asioita. Eka on se, että kumpaa mä kadun enemmän sitä, että mä tein tämän asian,
vai että mä en tehnyt tätä. Että kumpaa mä tuun niin kuin katumaan. Ja yleensä vastaus on aina se, että, että jos mä en tehnyt tätä, se ohjaa mua aika paljon itse niin kuin toiminnassa eteenpäin. Ja sitten tulee tehtyä asioita, jotka pelottaa. Ja sitten se niin kuin tieto siitä, että kaikki muitkin pelottaa, kun ne tekee näitä. Ei kukaan ole ollut itse varmana tekeen ja on siinä epämukavuusalueella. Ja sitten kun on semmoinen niin epäonnistumisen pelko myös, että ei halua, että okei, joku työjuttu epäonnistuu ja siitä tulee ehkä semmoista häpeätä, että miksi mä epäonnistuin ja miksi mä en ollut valmis tai osannut tai muuta. Niin toinen on silleen, se on niin kuin englanniksi, mutta jos mä suomennan sen, niin se on silleen, että periaatteessa mestari on epäonnistunut useammin kuin aloittelija on edes yrittänyt. Niin se on semmoinen toinen, mikä mua niin kuin aina ohjaa eteenpäin, että hei, okei, toi on tuolla pisteessä, minne mä haluan mennä. Okei, se on epäonnistunut miljoona kertaa. Niin kuin, että ei tää mitään, että okei, nyt jatketaan vaan niin kuin eteenpäin. Että ne on semmoisia ehkä itselle tärkeitä lauseita. Mm. Ja niin kuin se, että rohkeasti oman näköistä elämää. Mm. Ne on ehkä, mitä mä sanoisin tässä vaiheessa. Mm. Joo, ja just se, mun mielestä sä oot niinku rohkea ja hieno esimerkki just siitä, että sit kun tietää, että tää ei ole mulle, niin sit vaan niinku on repästävä niin sanotusti se laastari ja mentävä niitä unelmia kohti. Ja just, että mitä sitten, jos se ei onnistu? Mitä sitten, jos te ette teekään miljoona bisnestä, te teettekin vaikka 900 000 liikevaihtoa? Oletteko te sitten epäonnistunut vai yritittekö te? Et paljon on kyse myös siitä niinku mindsetistä, millä me lähdetään siihen niinku, jotenkin ajatukseen. Ja suomalaisuudessa on jotenkin semmoinen täydellisyyden tavoittelu, mikä meidän DNAhan on jotenkin iskostettu, mikä on välillä tosi surullista. Että sitten me niinku ei tehdä mitään, kun me pyritään siihen täydellisyyteen. Ja jotenkin toi sun kuvaus just siitä, että mestari on niinku epäonnistunut todella monta kertaa. Mä aina katon, mun siskot pelaa siis ammatikseen, kumpikin on pelannut ja joukkueurheilussa salibändiä, ja sitten mä oon niinku ikäni istunut siellä kentälle reunalla ja itse pelannut jalkapalloa, niin sieltä on ehkä just jäänyt se, että sun on niinku, kun sä lähet siihen peliin mukaan, niin sun on pakko pelattava sit peliä. Sä et voi jäädä sinne kentälle niinku istumaan siitä yhdestä epäonnistumisesta ja käydä niinku mököttämään ja olla silleen, että no en pelaa, kun mä epäonnistun, vaan sun on vaan niinku show up joka kerta. Niin jotenkin se mentaliteetti, vaikka on vaikeaa ja hankalaa ja näin, niin joka kerta kun sä valitset ilmestyä itsellesi uudestaan, niin se vie sua johonkin suuntaan. Ei meistä kukaan tiedä, missä Niin. meidät vie. Elämä välillä yllättää ja voi tuoda erilaisia asioita eteen, hyvässä ja huonossa. Sitten ehkä jotenkin just mitä säkin vähän sanoit, että mun mielestä pitää niinku itsestä löytää se motivaatio tehdä asioita, koska mitä mä oon huomannut, vaikkapa se, että mä muutin Espanjaan ja pienen lapsen kanssa muuta, ei mulla ollut sille, että ihmiset mun ympärillä kannustaa mua, että hei, vau, miten hieno juttu. Tai niinku jotain muita, mitä sä teet, semmoisia rohkeita päätöksiä, mitkä muut näkee ehkä vähän hulluina, niin ei siellä ole mitään tukijoukkoa kannustamassa ikinä. Vaan enemmänkin mäkin sain niin kuin se, että kun siellä on noin vaikeaa, niin muuttaisit nyt takaisin Suomeen ja kannattiko nyt lähteä ja niin kuin, ei siellä kukaan ole ikinä ollut mua kannustamassa valitettavasti, kun mä oon tehnyt jotain mun päätöksiä. Siinä vaiheessa, kun on tullut jotain onnistumisia, niin sitten tullaan, että vau, hieno juttu, mutta ei siellä niin kuin alussa kukaan ole. Että pitää olla niin kuin, löytää itsestään se motivaatio tehdä asioita. Toki myös ympäröidä sitten sellaisilla ihmisillä, jotka kannustaa, mutta Mutta se on ehkä myös se, jos on niinku käynyt eron läpi ja just avioeron varsinkin, tai en mä tiedä, että onko sillä mitään väliä, että onko se avioero vai ero ylipäätänsä. Mutta ehkä se niinku just, että et on löydettävä itsestään se voima. Että ei ole ketään, joka tulee sut pelastamaan, vaan sun on just seisottava itsesi puolelle. Ja loppujen lopuksi sä oot ainut, joka seisoo sun itsesi puolelle. Ja niin kauan kun sä etit ulkopuolelta sitä validointia ja teet asioita jonkun muun takia, niin silloin sä et kyllä elä todeksi sitä omaa ihaneelämää.
Ja sehän voi just kelle tahansa meille näyttää, niin kuin miltä se näyttää. Mm, Toiset asuu metsässä, mökissä, kalastaa ja toiset asuu Espanjassa. joo, Et jokainen meistä saa valita, mutta mitä sä valitset, niin se on myös tärkeää jotenkin tietää, eikä just kuunnella niitä ulkopuolelta tulevaa hälinää. kyllä. Mm, joo. Mm, no vielä viimeiseksi, mikä on se sellainen tärkein viesti, minkä sä haluat jakaa ja niin kuin, jolla sä haluat kannustaa naisia menemään eteenpäin ja luomaan niin kuin, omaa upeaa todellisuutta? Ehkä se, että ole oma itsesi, koska se on niin kuin vaan jotenkin super tärkeää. Koska Mm, jos sä et ole oma itsesi, niin se ei vie sua mihinkään eteenpäin. Ja sitten mun mielestä semmoinen, että aseta myös oma onnellisuus niin mm, kuin tavoitteeksi. Vaikka sä olisit äiti tai mitä tahansa, niin mun mielestä se oma onnellisuus on myös tosi tärkeä, mikä heijastuu sitten taas ulkopuolelle ja kaikkiin sun läheisiin ja sun tekemiseen. mm. Ja siitä on hyvä ponnistaa, ja sitten vaikka tuleekin niitä päiviä, kun meille kaikille tulee niitä päiviä, kun asiat on haastavia ja ei toimi ja Mm. onnistu, niin siitä on helpompi palata taas siihen neutraaliin tai onnelliseen tilaan, kun niin kuin pitää Mm. itsestään huolta. Että se on äärimmäisen tärkeää. Kukaan ei halua ja tarvitse uhrautuvaa naista tai äitiä. Ei, ehdottomasti mä aina sanon, että ansaitsee onnelliset vanhemmat. Ja kun Mm, vanhemmat on onnellisia, niin kyllä se sitten heijastuu niihin lapsiin tosi positiivisesti. Ja myös antaa semmoista esimerkkiä, että mikä esimerkki mä haluan antaa mun lapselle. mm, Ja se menee vaan sen oman tekemisen kautta. Vaikea sanoa, että usko unelmiin, jos mm, itse niin olisi, että no minä olin täällä kotona nyt 7 vuotta lasten kanssa ja ei ollut mitään omaa elämää. Jos se on sun valinta ja se on sun unelma olla kotiäiti, niin ei mitään, mutta jos sä teet sen sitten niin kuin uhrautuen, niin ei sekään niin kuin palvele ketään. mm. Niinpä. Hei, kiitos Roosa ihan super paljon tästä haastattelusta. Kerro vielä ihmisille, että mistä sut voi löytää ja missä sua voi seurata. Instagramista ja ylipäätään somesta, eli Roosa Blom, PMBLOM, ja sitten vaikuttajamedia on Mm. niitä kanavia pitkin sitten löytää. Mm. Kiitos paljon tästä haastattelusta ja ihana kun pyysit. Oli tosi mukava olla vieraana. Ihanaa, että olit. Ja menkää ihmeessä seuraamaan Roosaa ja me jäähän odottamaan, että pääsette tekemään miljoonabisnestä ja exitin. Joo!